perjantai on vähän tyhmän lyhyt, että aika tommonen söherasfaltti ja varsinkin lyhyt, niin ei oikein ole mukava tämmöiselle autolle varsinkaan. Ja avonta on ihan mukava, että siellä on kaikenlaista tietä luvassa. No pätkät, tää on ihan mukavia Kokkola-pätkiä, että muutaman kerran ollut täällä itse aiemmin kisailemassa. Ja itse ainakin tykkää vähän pimeätä ja valoisaa ja pitkää pätkää ja lyhyttä pätkää, että kaikenlaista. 5, 4, 3, 2, 1. No ja oikein tiukka kulma betoni 3. Oikein tiukka kulma betoni 100. Vasen tiukka tupla betoni. Pikku nyppy ja vasen nopea betoni 3. Oikein tiukka kulma paali. 3 ylös. Oikein tiukka kulma ja vasen täys pirun pitkä. Jatkuu vasen oikee plus. Oikee K. Ja oikeelta vasen tynnyri kierrä 2 kertaa. Muista kierrä 2 kertaa. Vielä kierros. Mikä fiilis lähtee Kokkolan SM-ralliin? Ihan jees, että tästä nyt selvittiin ihan hyvin ja kivalla fiiliksellä tonne soralle lähtee, että ihan jees. Tuntuko kaikki sujuvan niin kuin pitää? Joo, kyllä auto toimii ja mieskin jotenkin iskussa, niin kyllä ihan jees. Toivottavasti kartturikin vielä. Sekin vielä. Kolme, kaksi, yksi, aja, 150. Oikee eri, loiva alku. 301 yli. Oikee K, lyhyt, älä. Vasen plus, lyhyt asfaltin. Ja oikee täys pitkä. Jatkuu nopee. Ja vasen laiva puoli pitkä. 3. Vasen 5 yli, oikee plus. Dos. Vittu kun rötäällä. 8 yli. Oikee täys miinus. Niin rötä. Maan. Ei se ollut suora alussa kun yritti. Ei mihinkään. Ja löi aika kovaa siinä alussa. Oikein tiukka kulma betoni 3. Oikein tiukka kulma betoni 100. Vasen tiukka tupla betoni. Jatkuu vasen. Oikee K. Ja oikealta vasen tynnyri kierrä 2 kertaa. Vasen jatkuu serpotilaa 3. Oikee serpo puoli pitkä 5. Oikee tiukka tilaa 3. Vasen takapyöree 3. Maali vasen tiukka kapee. Oli vähän liukkaampi tuo pyöritys. Vittu jää. Hyytyy aina joka on. Sanon risteyksi tekään mitään. Osuiko siihen betoniin sinä kanssa vai? En minä tiedä. Se tökkäsi. Ei se mihinkään osunut. Niin jäi syvä ura.
5, 4, 3, 2, 1, aja 81. Oikea loiva 3. Vasen täs miinus pitkä. Ja oikea plus soralle sisältä 3. Pikkunyppy vasen loiva pirun pitkä. Aukee lopussa yli 51. Ja vasen nopea pitkä heittää. Ja oikea täys. Puoli pitkä yli. Jatkuu eri alas. Ja vasen täys miinus yli. Jatkuu nopea lopussa yli. Ja oikea loiva. Jatkuu loiva puoli pitkä alussa yli ahdas. 81. 5, 4, 3, 2, 1. Aja 51. Vasen nopea pitkä lopussa eli kirraa 3. Nyppy oikea eri aukee. 3. Vasen loiva jatkuu nopea lopussa yli. 3. Oikea eri puoli pitkä. Ja vasen eri yli ahdas 51. Vasen eri pitkä 3. Karsia vähän kilpailijoita. Niko Valkonen johtaa nyt 18 sekunnilla. Sitten vaihdetaan taas luokkaa ja Tuukka Kauppinen, joka johtaa sitten näissä 4 luokkaa. Oikea eri lyhyt ja vasen nopea kirraa yli. Terve Tuukka, mitäs teillä on tää aamu startannut? Ihan ok, että puhtaasti ollaan tultu. Ei mitään tyhmiä riskejä tässä vaiheessa. Tämä on muuten kiva kuulla, koska kaikki on valitellut jotain tänä aamuna, niin että teillä on lähtenyt hyvin ja puhtaasti liikkeelle. Joo, ei ole mitään ylimääräistä ollut. Että ajellaan nyt tätä vauhtia, jos tämä riittää, ja nostetaan vauhtia, jos on pakko. Just näin. Tsemppi. Joo, lauantaina 2 etapetta ajettu ja tiellä ollaan tultu ja ilman virheitä ja aalto toimii ja kaikki muutenkin pelaa. Joo, lauantaipäivä, kakkospäivä startattu ja muutama pätkä käyty rykääseen ja ihan perusajalla ja vauhilla Tuukka tuli ja näyttää riittävän siihen kärkikahinoihin. Niin tästä on hyvä jatkaa, nyt vähän juoni muuttuu, kun alkoi tulla vettä, mutta katsotaan mitä päivä tuo tullessa. 4, 3, 2, 1, aja 5, oikea nopea lyhyt, jatkuu loiva, ja nyppy, ja vasen K, loiva alku, ja oikea nopea alussa yli, ja vasen K, puoli pitkä älä, ja oikea eri, jatkuu 4 yli, nopea pitkä kirraa vähän, ja vasen yli, ja oikea nopea pitkä aukee yli. 8. Oikein nopea yli, 51 yli, vasen plus, alussa betoni, 5. Nyppy oikee eri, 3. Vasella pitkä betoni aukee, alussa yli, 3. Nyppy 8. Oikein nopea, alussa betoni, 81. Oikee eri, loiva alku. 200. Oikein. Anna vaan. Oikein täs miinus pirun pitkä kirraa eri. Pikku dos. 5. Oikein täys miinus maali 3. Vasen eri lyhyt. Ajat sitten maaliesta. Oikea loiva 3. Vasen täys miinus pitkä. Ja oikea plus soralle sisältä. 3. Pikkunyppy vasen loiva pirun pitkä aukee. Lopussa yli 51.
Nyppy oikea loiva lyhyt, jatkuu nopea pitkä kirraa. Ja nyppy ja oikea plus. Ja vasen nopea, jatkuu täys miinus. Saatta. Ja nyppy ja oikea nopea puoli pitkä. 8. Vasen täys miinus lopussa yli ahdas, 51, pikku nyppy vasen loiva puoli pitkä aukee, 8. Oikee täys miinus. Melkoista pomputusta. Kahdeksan, oikein vasen täys 100. Pikku nyppy, oikea loiva puoli pitkä aukee ja vasen täys miinus, tosi pitkä, kirra nopee, kirun pitkä, aukee. Älä. Joo. Oikea täys miinus, pitkä yli, 5, vasen loiva. 5. Ja maali. Mites Tuukalle maistui tää Tuukka kilpailun todennäköisesti nopein pätkä? Se oli aika haastava, että vettä tuli ihan täysillä tuossa alussa ja ei nähnyt mitään. Ja ei se oikein ihan hyvin tullut, mutta saa nähdä. Vähän meinaa vetää huuruukin näköjään tuosta tuulilasilta, niin se varmaan aiheuttaa pientä näköhäikkää. Kyllä, en tiedä. Näissä on hirveän huonot puhaltimet, että ei meinaa oikein nähdä. Sinun pitää laittaa Kartturi Virtanen puhaltamaan kovempaa. Mä puhallan jo. Viis, neljä, kolme, kaksi, yksi. Ja vasen nopea puoli pitkä. Ja oikea täys miinus lyhyt, jatkuu nopea lyhyt. 5. Vasen K kirraa, ahdas. 101. Oikee eri. Ja vasen nopea pitkä aukee. Ja oikee K. 100. 200. Tää taistella lipsuu vitusta. Vasen nopee 200. Oikee täys miinus yli 400. Oikee tiukka pitkä, alussa betoni. Aukee. Ja vasen nopee. 8. Vasen plus paali maali. On siinä paan, eli plus. Eikä ollut paali maali. Ei oo, ei kuu. Viis, neljä, kolme, kaksi, yksi. Ja 31, vasen nopee, jatkuu loiva. 3. Vasen nopee, pitkä, kirraa, lopussa yli sumppu, mutaa, 51. Vasen loiva, pitkä, mutaa, ja oikein nopee, lyhyt yli. Ja vasen täys miinus. 3, oikee K, lyhyt, loiva, alku. Ja vasen täys, pirun pitkä. Ja oikee täys miinus, ehkä liukas 5. Oikee tiukka kulma. 3. Kylkisi tässä, että ihan oli selviytymistä päässä huolta. Kiitos. Sitten Tuukka Kauppinen ja Sebastian Virtanen. Oli tiukka. Di
pikkunyppy ja vasen lova lyhyt. Ei tullut saatana kyllä hyvin. Ei tullut hyvin. Miten se Tuukka meni tää kymppipätkä? Aika päin perseelle, että varoittiin tosi paljon. Ja olihan siellä ihan yllätyksiä, että liian paljon otettiin pois, mutta onneksi tää ero on kuitenkin paljon, niin ei pitäis riittää. Viimeistä kohti sitten vaan. Joo. Tuukka Kauppinen, Sebastian Virtanen ja nyt ratkaistaan sitten tuo SM4-luokka. Katsotaan miten siinä. Siinä tulee sitten käymään. Tuukka Kauppinen, tervetuloa maaliin. Mikä fiilis? Aika hyvä, että kyllä vielä tyrkättiin tällekin tulemaan ja vähän hipaistiin sillä kaidetta, mutta se on tarkka ajolinja vaan. Niin, no just näin. Minkälaista summausta ylipäänsä tästä kisasta? Ihan jeestä. Hallittu kokonaisuus, että piettiin semmoista vahtia yllä, mikä riittää ja ei mitään ylimääräisiä riskejä ja puhtaasti koko kisa läpi. Onneksi olkoon. Kiitos. Ja tämän päivän voittajina Tuukka Kauppinen ja Sebastian Virtanen. Ja iso aplaudi meidän Suomelle kärkiparille.